No niin, hyvää iltaa arvoisa yleisö. Tervetuloa tähän Ursan tämän syksyn viimeiseen esitelmätilaisuuteen. Ensi keväänä jatketaan arviolta maaliskuussa uusilla aiheilla. Tänään puhutaan aktiivisista galaksiytimistä. Ja niin kuin jo pari viikkoa sitten me kuultiin Antti Rantalan esityksessä, niin kaikkien suurten galaksien keskustassa on supermassiivinen musta aukko. Ja kun tällaista mustaa aukkoa kiertää tavaraa ja kun sinne putoaa tavaraa, niin puhutaan aktiivisesta galaksiytimestä, jos on oikein kirkas, niin sitten kvasaarista. Merja kertoo kohta tarkemmin tästä. Vaikka ne löydettiin yli puoli vuosisataa sitten, ne on hyvin kaukana ja verraten pienikokoisia, joten niiden tutkiminen on vaikeaa ja vähän tällaista salapoliisityötä. Ja mitä me tänään kuullaan on se, että mitä aktiivisesta galaksiytimistä tällä hetkellä tiedetään, mitkä on ne kaikkein polttavimmat kysymykset, onko tämä aktiivinen vaihe ihan luonnollinen osa galaksien kehitystä ja voisiko meidän linnunratakin olla aktiivinen galaksi. Ja näistä aiheista meille on tullut puhumaan Aalto-yliopiston tutkija, dosentti Merja Tornikoski. Tervetuloa. Kiitos ja hyvää iltaa minunkin puolesta. Jos jossain vaiheessa ääni hiipuu, jos mä tässä liikun liikaa, niin toivon, että takarivi huomauttaa sieltä. Mä tosiaan kerron tänään kvasaareista ja muista aktiivista galaksin ytimistä. Jos joku tässä vaiheessa janoaa tietää, mitä eroa kvasaareilla ja aktiivisella galaksin ytimillä, niin kvasaarit on tyypillisesti kirkkaita ja muuttuvia. Mä kerron niistä kyllä vähän lisää tässä näistä luokituksista. Mutta tämä rajanveto näiden termien välillä ei ole kovin selkeä, ja me tutkijatkin puhutaan usein vähän ristiin niistä. Kvasaari on usein paljon helpompi, lyhyempi lausua. Ja tämä mun esitys koostuu ensinnäkin pikkusen historiaa ja sitä, että mitä kvasaarit on, miten niitä pystytään tutkimaan, mitä me ei vielä tiedetä ja haluttaisiin tietää ja vähän tulevaisuutta. Ja sitten sen verran vedän kotiin päin, että kerron näistä Metsähovin radiotutkimusaseman havainnoista, koska me tutkitaan kvasaareita, ollaan tutkittu 40 vuotta Metsähovissa, niin voi olla, että se ei edes kaikille ihan tuttu, että Suomessa on tämä radioobservatorio, niin sitä jonkun verran painotan sitten tässä myöskin. Mutta ensinnäkin kvasaarin nimi on sellainen, mikä sehän on vähän tällainen pseudosana, ja melkein kaikilla kielillä jotakin sinne päin, se voi olla quasar tai kvasar tai jotakin vastaavaa. Ja se oikeasti tulee lyhenteestä QSR, quasistellar radio source, tai myöhemmin käytettiin myös quasistellar object, joka tarkoittaa tähden kaltaista radiolähdettä tai tähden kaltaista kohdetta. Ja siitä sitten on väännetty tämä kvasaari. Ja nämä tosiaan löydettiin reilu puoli vuosisataa sitten käytännössä, alkaa olla pikkusen ylikin, eli 63 on sellainen hyvä merkkipaalu siinä. Kysymys oli silloin, että näytti olevan joitakin tähtiä, joista tulee radiosäteilyä. Ei tajuttu, että ne on ekstragalaktisia kohteita, vaan luultiin, että meillä on linnunradassa olevia tähtiä, joista tulee radiosäteilyä. Toisaalta tiedetään, että tavalliset tähdet säteilee radiosäteilyä sen verran heikosti, tai ei kovin kirkkaasti, että jos ne ovat kaukana, niin niistä ei pitäisi oikeastaan havaita kovinkaan paljon radiosäteilyä. Ja näitä ruvettiin sitten tutkimaan tarkemmin. Niillä pystyttiin tekemään joillekin optisia identifikaatioita, eli tunnistamaan myöskin pistemäisiksi kohteiksi, joita luultiin tähdiksi. Mutta sitten läpimurto tapahtui, kun herra Martin Schmidt teki havaintoja Palomarin teleskoopilla, jossa hän määritti tällaisen kohteen kuin 3C273, joka on yksi meidän suosikki lempikohteista, vanhoja kvasaariystäviä, niin sen spektrin. Ja ne spektriviivat näyttivät hyvin omituisilta. Tämä on vanha alkuperäinen kuva, en nyt mene yksityiskohtiin, mitä siitä kuuluisi nähdä, ja se on sen verran tuhnut tässä vuosien saatossa näissä, jos jostakin kopio sitten skannattu aikanaan mulle talteen, niin joka tapauksessa ne viivat, mitä oletettiin, että nähtäisiin siinä spektrissä, eivät olleet siinä kohdassa, mutta Martin Schmidt tajusi, että ne ovat siirtyneet, ne oli väärässä, tavallaan väärässä kohdassa sitä spektriä. Ja se siirtymä oli tämmöinen 15,8%, joka tarkoittaa, että se olisi punasiirtynyt se spektri, eli se kohde on kaukana meistä, eli maailmankaikkeus laajenee ja etäisyydet pitenee, niin silloin tätä punasiirtymää tapahtuu. Ja koska se olikin kaukana, eli ei missään nimessä meidän omassa linnunradassa, vaan meidän linnunradan tuolla puolen, niin päätettiin, että sen täytyy olla hyvin kirkas,
Ja silloin ensimmäinen ajatus, mikä tulee mieleen, on se, että se on kaukana ja kirkas, niin että se on myös iso kohde. Mutta sitten havaittiin nopeasti, että kun niitä ruvettiin tutkimaan sekä optisella alueella että muillakin, muun muassa radioalueellakin sitten, niin niissä kirkkaus vaihteli hyvin nopeasti. Tässä on yksi tämmöinen varhaisen tutkimuksen tulos yhdestä toisesta kvasaarista vuonna 1971 julkaistu 68 kerättyä dataa, missä näkee, että tässä on vuonna 68 päiviä, niin tuossa yhden päivän aikana jo käytännössä parin päivän sisällä se kirkkaus vaihtelee merkittävästi. Ja käytännössä, jos joku kohde vaihtelee kirkkaudelta näin nopeasti, sen täytyy olla hyvin pieni myöskin. Tämä tulee ihan sitä valon nopeuden äärellisyydestä. Ja sitten kun näitä tutkittiin enemmän, niin huomattiin tosiaankin, että ne vaihtelee hyvin monella tavalla ja eri aallonpituusalueillakin. Tietysti tuolla varhaisessa vaiheessa ei vielä ole satelliitteja käytössä, eli esimerkiksi röntgen- ja gammadataa ei saatu, mutta radio- ja optisella alueella ja infrapunnon alueellakin sitten myöhemmin niin saatiin selville. Ja tässä on yksi kiinnostava esimerkki kohteesta, jota erityisesti Suomessa turkulaiset on tutkineet hyvin paljon, tällainen myöskin aika kryptinen nimi, niin kuin näillä kvasaareilla on, OJ-287. Nämä nimet muuten tulee ihan luettelon numeroiden mukaan, eli tämä on tämmöinen Oxfordin luettelo ja tuo Cambridge, kolmas Cambridgein luettelo, ja sitten siellä tietyllä tavalla luokiteltu tai numeroitu kohde. Joskus niissä on koordinaattinimiä, mutta jos jotakuta... Voitteko kääntää vähän kovemmalle? Tämä on niin iso sali. Joo, selvä. Yritän puhua enemmän mikkiin. Niin tämä on siitä kiinnostava valokäyrä, eli muuttuvuus optisella alueella, että kvasaarit tosiaankin löydettiin vasta tuossa vaiheessa, mutta tämä on rekonstruoitu jälkikäteen, koska optisia havaintoja on kuitenkin tehty tähdistä vanhoille valokuvauslevyille. Ja tässä on Aimo Sillanpää Turusta ja kollegat tehnyt todella suuren työn sillä, että he aikanaan keräsivät sitten, kävi observatorioiden kirjastojen arkistoja läpi ja rekonstruoi, kalibroivat tietysti hyvin tarkkaan sen datan ja sillä tavalla saatiin tästä kohteesta aivan erityisesti, joista muista on tehty vähän vastaavia, mutta taitaa olla se parhaiten samplattu, missä on todellakin 1890-luvun vaiheelta jo ensimmäiset datapisteet. Tätä ei tietenkään pystytä tekemään esimerkiksi radiodatalle, koska radiohavainnot alkoi yleensäkin vasta oikeastaan tuolla 60-luvulla, ja radioteleskoopilla ei saada sellaista kuvaa, missä olisi paljon kohteita. Eli tässähän ei aikanaan yritetty kuvata OJ-287 kohdetta, vaan jotain tähtiä, ja tämä sattui siihen samaan tavallaan samalle valokuvalevylle sitten. Ja tästä näkee, että nämä vaihtelut, kirkkauden vaihtelut, ja tässä menee aika vuosina, tuolla se meni päivinä. Tässä on tosiaan vuodesta 1900, vuoteen 1990, sen jälkeen sitä toki on havaittu, niin nähdään, miten eri tavalla tämä kirkkaus voi vaihdella. Eli sitä on hyvin monenlaista muuttuvuutta. Tämä on itse asiassa ainoa kohde, mistä on tunnistettu melko tarkka optinen periodisuus myöskin, mutta muutama sana sanon siitä myöhemmin. Jos me ajatellaan, miltä kvasaarit ja tähdet optisesti näyttää, niin ei ole ihme, että niitä luultiin samoiksi kohteiksi aikanaan. Tässä on Hubblen teleskoopin niin sanottu milestone-kuva. Vasemmalla on kvasaari ja oikealla on tähti. Ne luultavasti teidän mielestä näyttää aika samanlaiselta, ja niin ne minunkin mielestä näyttäisi, jos mulle toi kuva spontaanisti näytettäisi. Eli on käytännössä mahdotonta tämän datan perusteella sanoa, että kumpi on kumpi. Todellisuudessa kuitenkin tämä tähti on meidän linnunradassa ja kvasaari on 7 miljardin valovuoden päässä, eli hyvin kaukana toisen galaksin keskustassa. Tässä kuvassa on sitten mielenkiintoista, siinä on kyllä muutakin, esimerkiksi tuossa on sellainen pieni elliptinen galaksi, joka sattuu olemaan siinä näkösateen suunnassa, mutta siitäkin se kvasaari on kuitenkin vielä 2 miljardia valovuotta matkaa, ja tuolla vielä on tuommoiset vuorovaikuttavat spiraaligalaksit päässeet samaan kuvaan. Mutta tosiaan, me tiedetään, että nämä on galaksien keskustoja, jotka on hyvin aktiivisia, ja niistä ei tosiaankaan kaukaa, eli miljardien valovuosien päästä, voida havaita kuin tällainen pistemäinen tähden kaltainen ydin, ja siksi niitä alun perin luultiin tähdeksi. Ja aktiivisia galaksia on luokiteltu todella paljon erilaisia, en mene kaikkiin yksityiskohtiin tämän esityksen aikana, mutta kvasaari on yleisnimitys näille kirkkaimmille ja muuttuvimmille kohteille.
Ja jos ajatellaan, että mikä on ero siihen, että meillä on normaali galaksi, vaikka sellainen kuin meidän linnunrata tai Andromedan galaksi tai vastaava, joko elliptinen tai spiraaligalaksi, niin se, mitä siitä havaitaan kauempana, on sen kohteen tähtien säteilyn summa. 2 viikkoa sitten te opitte, että galaksien keskustassa on supermassiivinen musta aukko, mutta läheskään kaikissa se ei aiheuta aktiivisuutta, eli se voi olla siellä niin kuin meidän omassa linnunradassa varsin hiljainen myöskin. Mutta jos tällaista kohdetta, kaikki tietää, jos Andromedan galaksia katselee paljon, silmin näyttää vähän semmoista utuläikältä suorastaan, ja se on se tähtien säteily, mikä siellä näkyy. Ja radiosäteily sellaisesta kohteesta havaitaan hyvin vähän, jos sitä kauempaa havaitaan. Ja tässä on tällainen havainnollistamisyritys siihen, että jos me ajatellaan, että meillä on aktiivinen galaksi, mä nyt olen ottanut tähän spiraaligalaksi, vaikka totuuden nimessä täytyy sanoa, että näistä kvasareista suurin osa sijaitsee elliptisissä galakseissa, mutta on niin paljon tutumpi kuva ihmisille varmaan, että meillä on galaksi, jossa on paljon tähtiä, niin siellä keskustassa on jotain, mikä on hyvin kirkas ja on kirkkaampi oikeasti kuin kaikki se muu aine siinä ympärillä, erityisesti tähdet siinä ympärillä. Jos me havaitaan tätä kauempaa, niin se tähtien valo hiipuu. Eli periaatteessa muutaman miljardin valovuoden päässä, jos ei ole todella tarkkoja laitteita, niin sitä tähdistä ei välttämättä eroteta yhtään mitään. Ja keskustassa näkyy silti vielä jotakin kovin kirkasta, mikä on kirkkaampaa kuin mitä ne tähdet sillä hetkellä on. Jos sitä havaitaan vielä kauempaa, meillä tosiaan monet kvasarit sijaitsevat useiden miljardien valovuosien päässä, käy niin, että se galaksi on ikään kuin häipynyt. Me ei tiedetä, että ne tähdet on siellä, koska sitä ei pystytä erottamaan, ne on niin heikkoja, mutta se keskusta edelleen erotetaan. Eli tämä on periaatteessa se, kun puhutaan aktiivista galakseista, me yleensä tarkoitetaan koko sitä järjestelmää, ja erityisesti niitä aktiivisia galakseja, jotka ovat vähän lähempänä linnunrataa, joista voidaan sitten tehdä jollain tavalla myös suoria havaintoja, esimerkiksi tähtiä pystytään havaitsemaan. Ja aktiivinen galaksin ydin käytännössä on sitten se ydin, ja kvasaari on tyypillisesti se kirkkaan ja muuttuvin luokka niistä. Ja koska se säteily on keskittynyt ytimeen, niin nykymallin mukaan meillä on sellainen tilanne, että siellä keskustassa, niin kuin 2 viikkoa sitten opitte, jos olitte täällä kuuntelemassa, tai olette netistä katsonut sen luennon, siellä on supermassiivinen musta aukko. Ja sen massa käytännössä on tyypillisesti joistain miljoonista miljardeihin tai jopa yli auringon massaisen tähden massaa. Mutta se on kaikki runtattu hyvin pieneen tilaan, se on todella tällaisessa ehkä meidän aurinkokunnan koko luokkaa olevassa tilassa. Ja käytännössä se, tai no vielä lyhyesti, että miten ne supermassiiviset mustat aukot alun perin syntyy, niin sehän on yksi näitä kysymyksiä, mitä siinä edellisessä esityksessä käsiteltiin, ja sitähän ei kovin tarkkaan vielä tiedetä. Siinä on erilaisia malleja, että on voinut olla joku tällainen alussa vain tähdenmassaisia mustia aukkoja, jotka on alkanut sulautua toisiinsa, tai sitten joku kaasupilvi, isompi kaasupilvi, massiivisempi, on romahtanut ja synnyttänyt supermassiivisen tai melko massiivisen mustan aukon. Joka tapauksessa me tiedetään, että tämmöinen vuorovaikutus, että ne sulautuvat toisiinsa ja ahmivat materiaa ympäriltä, niin sitä on tapahtunut ja tapahtuu edelleenkin. Ja erityisesti varhaisessa maailmankaikkeudessa se oli hyvin yleistä, koska silloin etäisyydet oli lyhyempiä. Ja sitten jos ajatellaan sitä, että miten esimerkiksi tähtien etäisyydet verrattuna tähden kokoon suhteutuu siihen, että miten galaksien etäisyydet suhteessa galaksien kokoon, niin tähtiä on todella vaikea saada törmäämään toisiaan, koska oikeasti tähdet on aika pienikokoisia, mutta niiden etäisyydet on suuria. Galaksit taas on sellaisia, että ne saattaa mennä toistensa ohi sillä tavalla, että ne vähän ottaa materiaa mukaan toisesta, tai tosiaan pahimmillaan ne menee ihan ajaa nokkakolarin toiseen galaksiin ja niin edelleen. Niin sellaiset galaksien törmäilyt on varsin tavallisia. Ja erityisesti varhaisemmassa maailmankaikkeudessa kaikki tällainen oli vielä tavallisempaa. Kvasaarin rakenne, eli se mikä siellä keskustassa, joka oli mulla äsken siellä galaksin keskustassa oleva se valopiste, niin se on kaikki päätelty epäsuorasti, koska me ei pystytä havaitsemaan yksityiskohtia niistä. Mä kerron tässä kyllä monta eri yritystä, mitä tehdään ja miten jollakin tavalla päästään lähemmäs sitä mustan aukon ympäristöä, mutta periaatteessa kuitenkin on erittäin haastavaa kaukana olevista kohteista mahdotonta havaita sitä, mikä siinä äskeisessä kuvassa oli. Mutta me tiedetään kuitenkin kaikkien meidän
tulosten ja mallinnusten ja simulaatioiden ja niin edelleen perusteella aika hyvin, mitä siellä tapahtuu. Ja tämä on nyt niin sanottu taiteilijan näkemys, mutta se ei ole mikään surrealisti taiteilija, vaan hyvin tarkkaan perustuu sitten tieteeseen kuitenkin. Eli me oletetaan, että siellä keskustassa on supermassiivinen musta aukko, kaasua ja muuta materiaa ajautuu kohti sitä galaksin keskustaa. Se musta aukko ei mikään hirviö, joka nielee kaiken tieltään, vaan se on vaan isomassainen kappale pienessä tilassa, ja aine lähtee putoamaan kohti sitä ihan vain tämän painovoiman takia käytännössä. Mutta missään nimessä kaikki aine ei syöksy sinne mustaan aukkoon, vaan osa jää pyörimään, ja musta aukkokin pyörii, niin osa jää pyörimään tällaisen niin sanotuksi kertymäkiekoksi sinne mustan aukon lähelle, ja sitten kauempana materia asettuu myös tasoon tällaisen pölytorukseksi siinä galaksissa. Ja tämän mustan aukon pyörimisakselin suuntaan lähtee plasmasuihkuja, joita me esimerkiksi radioalueella havaitaan. Ja näiden plasmasuihkujen syntymämekanismi on vielä myöskin sellainen yksi, mitä todella kiivaasti tutkitaan tällä hetkellä. Me koko ajan päästään lähemmäs ja lähemmäs sitä, että oikeasti saadaan hyvin tarkkaa dataa ja mallinnukset etenee myöskin. Mutta me tiedetään, että siihen liittyy sellaisia asioita, kuin se mustan aukon pyöriminen ja magneettikentät ja esimerkiksi vuorovaikuttaminen tämän kertymäkiekon kanssa tavalla tai toisella. Ja siitä on muutamia eri malleja. Voi olla, että jopa pari niistä malleista on yhtä aikaa tosia, eli siinä on vähän erilaista rakennetta siinä suihkussa. Mutta tämä on vähän niin kuin pähkinänkuoressa se, mitä me niistä tiedetään. Ja ongelmana tässä kaikessa tosiaan on se, että me ei havaita tällaista. Me ei pystytä näkemään, me ei pystytä valokuvaamaan, me ei pystytä millään yksittäisellä instrumentilla, eikä edes näillä interferometrilla, me ei vielä mistään kohteista ja ehkä jossain vaiheessa kaikkein lähimmistä, mutta ei kaukaisimmista saamaan tällaisia kuvia aikaiseksi. Olisi hienoa pystyä näyttämään tällaisia kuvia. Ihmiset tykkää katsoa esimerkiksi Hubblen avaruusteleskoopin kuvia, niin tämän tyyppisetkin. Tämä on kaikki taas niin sanottua taiteilijan näkemystä. Jos joku tästä on taiteilija, niin kannattaa ruveta kvasaaritutkijoiden kanssa kimppaan. Meillä on paljon taiteiltavaa teille kyllä. Niin, näitä on mukava näyttää. Mutta todellisuus on siinä mielessä karumpi, että me oikeasti havaitaan vain eri instrumenteilla, eri aallonpituusalueilla sen kohteen kirkkaus kullakin ajanhetkellä. Ja sitten kun sitä havaitaan seuraavana päivänä tai tunnin päästä tai vuoden päästä, se kirkkaus voi olla jotakin muuta. Ja se kirkkaus ei välttämättä näillä kaikilla kehity samalla tavalla. Esimerkiksi gammasäteilyn alue ja infrapuna-alue voi käyttäytyä ihan eri tavalla ja niin edelleen. Eli keräämällä tätä dataa me ikään kuin kasaamme palapeliä, jossa sitten pyrimme saamaan aikaiseksi sen, että saataisiin tuollainen mallikuva aikaiseksi. Ja aika pitkälle siihen on jo tosiaankin päästy, mutta että käytännössä se tutkimus, mitä me tehdään, se näyttää paljon tylsemmältä kuin esimerkiksi Hubblen avaruusteleskoopin kuvat. Eli tämä on tämä kvasaaritutkijan antikliimaksi. Täällä on sali täynnä yleisöjä netissä miljardeja ja miljardeja katsomassa, ja sitten mä näytän, että jee, tämä on se, mitä me tehdään. Siitä on kiva meriä, kun te haluaisitte kuitenkin, mä tiedän, että haluaisitte nähdä näitä kuvia. Vakuutan teille, että tämäkin on tärkeää kuitenkin. Tämä on itse asiassa, meillä oli ryhmässä väitöskirjan tekijä Venkates Ramakrishnan, jonka julkaisusta on peräisin. Hän on nykyään Chilessä postdocina. Tämä on taas tällainen riittävän kryptinen kvasaarin nimi 429.45, jota on havaittu vuodesta 2007 vuoteen 2012 tässä kuvassa. Me ollaan jatkettu sen havaitsemista kyllä. Eri radioalueilla, nämä alimmassa käyrässä, näyttää esimerkiksi tuo vihreä Metsähovin teleskoopilla kerättyä dataa. Siinä näkee, että se muuttuvuus on vaihdellut tässä ajan mukaan. Se nousee, laskee. Ja sitten jos näitä zoomaa, koska niitä pisteet on tosi paljon, niin me oikeasti nähdään, että siellä on sellaista hienorakennettakin. Ja täällä on sitten muutama muu taajuus mukana. Myöskin jopa tämmöinen korkea taajuus 230 GHz, jota on valitettavan vähän. Optista dataa kerätty paljon eri teleskoopeilla. Taas sama juttu, täällä menee aika ja tuossa kirkkaus, optinen kirkkaus. Siellä on eri optiset kaistat. Niissä on se ongelma, että optisia havaintoja ei voi tehdä päivällä toisin kuin radiohavaintoja. Eli siellä tulee sitten pitkiä taukoja. Vaikka he sitten yöaikaa ahkeros kuinka tunnollisesti, niin valitettavasti nämä päiväsajan aukot jää. Röntgen-satelliitti, dataa harmillisen vähän,
ei pystytä ihan tarkkaan sanomaan, niissä on vielä aika isot virhepalkit, ei pystytä ihan tarkkaan sanomaan, että onko siellä nyt oikeasti jotain merkittäviä purkauksia, vai onko tämä vähän niin kuin kohinaa. Ja sitten se, minkä takia me tätä kohdetta ruvettiin tutkimaan aikanaan nimenomaan, niin tässä on Fermi-gammasatelliitin dataa. No siniset on ne varsinaiset datat, punaiset niin sanottu ylärajoja. Fermi alkoi toimia, se laukastiin vasta noihin aikoihin, eli missä data alkaa. Me ei tiedetä, mitä se on tehnyt, tämä kohde, sitä ennen gammasäteilyn alueella, mutta me tiedetään, että täällä on ollut näitä purkauksia samaan aikaan, kun radioalueella on ollut aktiivisuutta. Ja tässä on helppo päätellä, että tässä on tehty hirveä työ, että on kerätty tämä data. Ja tietysti satelliitin kerää sitä dataa Fermi koko ajan, että sen saa käyttöön, se on vasta prosessointi ja analysointi, joka vie aikaa. Mutta kaikki nämä optisen alueen havaitsijat ja radioastronomit, jotka on viettänyt unettomia öitä ja myös päiviä havaiten tätä kohdetta, niin on saatu aikaiseksi nämä kuvat, joista vielä ei pystytä aukottomasti sanomaan, että radio- ja gammasäteily tässä tapauksessa liittyisivät toisiinsa. Me ollaan sitten kyllä edistytty tässä vähän muulla tavoin, ja itse asiassa iloinen asia on se, että tämä kohde on juuri uudestaan aktivoitunut gammasäteilyn alueella. Viime viikolla siellä on ollut voimakas gammasäteilypurkaus, sitä ennen oli jo vähän merkkejä, ja sitten tuli voimakas purkaus, ja me nyt jatketaan tätä työtä myöskin. Jos joku ihmettelee, mitä nuo pystyt palkit on, niin meillä on vielä interferometrin dataa niistä, niin ne itse asiassa auttaa tätä hommaa vielä kaiken lisäksi. Mutta tämä on sitä palapeliä, mitä me kasataan. Tämä on todellakin tällainen, voi sanoa, että kosminen palapeli, niin kuin mulla on tässä seuraavassa kuvassa. Meillä on, paitsi meidän palapeli on kyllä, se ei ole tällainen lasten palapeli, siinä on aika monta tuhatta palaa, ellei enemmän. Ja varsinkin se kvasaarin keskusta on se, mistä me vielä tiedetään kaikkein vähiten ja mistä me suorastaan palamme halusta saada senkin palan siihen sitten loppujen lopuksi valmiiksi, mutta sitä kootaan edelleen pienistä murusista. Mutta todellisuudessa kvasaareista tiedetään jo ja näistä aktiivista galakseista aika paljon muitakin asioita ja niitä pystytään tutkimaan myös jossakin määrin muuten kuin epäsuorasti. Sitten kun me ajatellaan, että puhutaan esimerkiksi siitä, että minkälainen se ympäröivä galaksi on, niin silloin kun on sellainen galaksi tai aktiivinen galaksi, joka on vähän lähempänä meitä, tai meillä on todella hyvät havaintolaitteet, niin me voidaan havaita niitä tähtiä ja tähtipopulaatioita, tähtien koko galaksin massaa, sen galaksin tyyppiä ja niin edelleen siinä ympärillä. Ja samalla tavalla sitten me voidaan päätellä, koska nämä suihkut on sellaisia, että ne on sekä hyvin täällä niin kuin lähellä sitä supermassiivista mustaa aukkoa, mutta ne myös ulottuu todella kauas itse asiassa sen galaksin, käytännössä sen niin kuin näkyvän galaksin ulkopuolella, jopa miljoonien valovuosien päähän, ja silti ne säilyy samassa suunnassa, niin me voidaan havaita myös, miten se vuoro vaikuttaa esimerkiksi galaksien välisen aineen tai korkeanenergisten hiukkasten kanssa siellä galaksien välisessä avaruudessa. Ja sitten samoin voidaan tutkia nimenomaan näitä suihkuja monissa eri kokoskaaloissa, siitä tulee vähän lisää mulla myöhemmin. Ja ne, mitkä on nyt edelleen isoimpia kysymysmerkkejä, joita todellakin halutaan tutkia tarkemmin ja tarkemmin, ja kaikki mallinnus myöskin on keskittynyt niihin, on nimenomaan tämä, miten ne hiukkaset kiihtyy lähes valon nopeudelle niissä plasmasuihkuissa. Me tiedetään, että siellä on elektronit voimakkaissa magneettikentissä lähes valon nopeudella etenemässä tämmöisissä hyvin kapeissa suihkuissa. Ja magneettikentät on oleellisia sen kannalta, ja sitten se itse supermassiivinen musta aukko. Eli pohditaan sitä, että onko käytännössä tämmöinen supermassiivinen musta aukko, niin sen massalla kuinka paljon korrelaatiota sen kanssa, että minkälaisena esimerkiksi nämä plasmasuihkut nähdään. No sitten on ne kertomat kiekko- ja pölytorus, josta joissakin tapauksissa pystytään tekemään sitä lähemmistä kohteista joitakin muiden aallonpituusalueiden havaintoja. Ja sitten ne varsinaiset kysymykset, mitä mekin pohditaan, on, että miksi kaikki kvasaarit ei kuitenkaan ole radiokirkkaita. Jossain vaiheessa arvioitiin, että noin 10% on. Nyt kun Sloan Digital Survey on löytänyt vielä lisää kvasaareita, niin se taitaa olla paljon pienempi prosentti ennen kuin ainakaan saadaan niitä tutkittua sitä uutta otosta. Ja esimerkiksi gammasäteily on, gammasäteily on sellainen, että voi syntyä kvasaareissakin monella eri mekanismilla ja monessa eri kohdassa. Ja se, että vaikuttaa milloinkin, niin on yksi asia, mitä me tutkitaan. Ja sitten on tämä kysymys, että jos meillä on tosiaan
kaikkien galaksien keskustassa supermassiivinen musta aukko, niin tarkoittaako, että ne kaikki on voineet olla tai voisivat joskus olla kvasaareita tai ainakin aktiivisia galakseja? Ja mitä tapahtuu kuolleille kvasaareille? Eli käyttääkö se jossain vaiheessa tavallaan polttoaineen ympäriltään ja se vaan hiipuu hiljaiseksi, tavallaan nukahtaa, ja voiko se uudelleen aktivoitua jossain vaiheessa? No kvasaareissa näistä mallista jo puhuinkin, ja just tästä suihkusta, pölytoruksesta ja kertymäkiekosta, joka jää sen sisäosiin, niin on olemassa esimerkiksi tällainen niin sanottu yhtenäismalli, tai itse asiassa oikeasti useita yhtenäismalleja, tämä on kokoelmamalleja, se ei ole yksi ihan selkeästi tämmöinen definiittinen, riippuu vähän tutkijasta ja mitä kaikkea dataa siinä on otettu mukaan, mutta ainakin vaikuttaa siltä, että osa galakseista näyttää kvasaarilta silloin, kun me havaitsemme sitä sopivasta suunnasta. Eli jos me otetaan pussillinen kvasaareita ja heitetään ne avaruuteen, kuvitellaan vaikka, että meillä on hyrriä, joissa on vastaavalla lailla kuin tuolla on tämä plasmasuihku, niin niissä on se hyrrän akseli, ja ne hyrrät heitettäisiin tähän lattialle, niin osa niistä osoittaisi minuun ja osa sitten jonnekin muualle. Niin ne, jotka osoittavat havaitsijaa kohti, eli maapalloa kohti riittävän hyvin, niin niistä me havaitaan tämä voimakkain säteily ja voimakkaimmat muutokset. Ja siinä itse asiassa auttaa vielä se, että kun ne elektronit on lähes valon nopeudella liikkeessä, niin siellä tulee sellaisia relativistisia efektejä, jotka ikään kuin vahvistaa myös niitä ilmiöitä. Eli tällä hetkellä ainakin yksi näistä yhtenäismalleista ehdottaa, että ne tyypilliset, kaikkein kirkkaimmat ja muuttuvimmat kvasaarit, täällä on B-lakertikohteet ja optisesti voimakkaasti muuttuvat kohteet, niin ne ovat juuri tällaisia, mitä me havaitaan hyvin pienestä katselukulmasta sen suihkun suuntaan. Ja sitten jos me katsotaankin, se on vain asettautunut alun perin universumissa vähän eri asentoon, niin me joudutaan havaitsemaan sitä pikkusen tuolta vinosta, niin sitten tämä pölytorus alkaa peittää näkymään sinne keskiosiin, jossa ne mielenkiintoiset voimakkaimmat asiat tapahtuu. Ja sitten jos me havaitaan sitä ihan tuolta reunasta, niin me ei välttämättä nähdäkään enää, ei nähdä esimerkiksi leveiden emissioviivojen alueita, ei nähdä sitä kohtaa, missä kaasu pyörii hyvin voimakkaalla nopeudella, vaan kaukana olevia kaasupilviä, jotka pyörivät paljon hitaammin, ja sitten se alkaakin näyttää ehkä jo tavallisemmalta galaksilta. Eli tässä nyt on tämmöinen niin kuin pähkinänkuoressa kvasaarien yhtenäismalli. Tämä ei ole tosiaan, tuossa lukeekin, että muitakin eroja on, mutta tämä tekee elämästä paljon yksinkertaisemman. Se on jotenkin palkitsevaa, jos huomaa, että fysiikassa ja tähtitieteessä joku asia on yksinkertaisempi kuin on oletettu, ja niinhän aika usein käy. Eli me ei tarvita hirveästi erilaisia teorioita siitä, että on kvasaari, jonka keskustassa on tämän ja tämän kokoinen musta aukko, ja niin ja niin paljon kaasua, ja sitten se esiintyy meidän mielestä tuollaisena, vaan se, että meillä voi olla hyvin monenlaisia kvasaareita, ja oleellista on se, että se suihku on suunnattu meihin, niin sitten me havaitaan ääriilmiöitä. No sitten on ilmeisesti kvasaareita tai aktiivisia galakseja, joissa ei sitten näitä suihkuja ainakaan samassa laajuudessa ole, ja se on sitten yksi tietysti omalla tavallaan kiinnostava asia, mutta ne on näitä radiohiljaisia kohteita, mitä me ei esimerkiksi havaita. Tosin me ollaan osoitettu meidän havainnoissa, että on olemassa sellaisia kvasaareita, mistä luultiin, että ne on radiohiljaisia, mutta ne kuitenkin on ainakin välillä sitten myöskin radiolla kirkkaita. Ja tästä voidaankin sitten siirtyä vähäksi aikaa meidän tosiaan tänne Metsähovin tutkimusasioihin. Eli Metsähovin radioteleskooppi tai Metsähovin radiotutkimusasema sijaitsee Kirkkonummella. Tuossa ylhäällä kuvassa meillä on 14-metrinen radioteleskooppi, jonka pintatarkkuus on oikein hyvä, eli me voidaan tehdä havaintoja lyhyillä aallonpituuksilla, radioalueella lyhyillä aallonpituuksilla. Ja se teleskooppi sijaitsee tällaisen suojakuvun sisällä, kuupu käytännössä suojaista säältä. Ja oltu toiminnassa vuodesta 1974. Kupu on uusittu kerran ja varmaan lähivuosina joudutaan uusimaan uudestaan. Teleskoopin pintarakenne on kerran vaihdettu tarkemmaksi. Se on tällä hetkellä sellainen, että se tulee riittämään meille vielä kymmeneksi vuosiksi varmastikin. Vastaanottimia toki sitten aina vähän uusitaan ja kehitetään. Ja radioastronomia tietysti on sellainen vähän herkkä laji nykyään. Eli samalla tavalla kuin optista astronomia haittaa se, että tulee valosaastetta, niin meillä sitten radiohäiriöt on ongelma. Ja se on ehkä yksi syy, minkä takia me ei ihan hirveästi aina olla julkisuudessa, koska
me toivotaan, että meille ei tulisi ainakaan yllätysvieraita kovin paljon. Että se ei hirveästi auta, että meillä portilla lukee, että sulje matkapuhelimet ja radion lähettimien käyttö kielletty, koska sitten ihmiset saattaa tulla sillä, että me kysytään, onko teillä radion lähettimiä, niin ei. Ja sitten katsotaan, että on wifi päällä läppärissä ja bluetoothit on päällä ja auton keskuslukitus toimii radiolla ja pahimmillaan peruutustutkatkin ja niin edelleen. Eli tämä on niin kuin radioastronomeilla tällä hetkellä iso ongelma, että me pyritään pitämään se alue mahdollisimman radiohiljaisena, jotta me voidaan jatkaa näitä havaintoja vielä tulevina vuosikymmeninäkin. Se, mitä me varsinaisesti tosiaan tehdään, mistä meidät on maailmalla tunnettu jo pitkään, meillä on hyvin paljon kansainvälistä yhteistyötä näiden takia, niin meillä on tosiaan tällaisia pitkiä aikasarjoja, eli käytännössä liki 40 vuotta dataa tietyistä kvasaareista, noin 100 kohteesta. Ja se on pitkä aika siinä mielessä, siinä nähdään, vaikka me päästäkään ihan samaan kuin se historiallinen valokäyrä OJ-287, mutta tässä kuitenkin päästään näkemään hyvin monenlaisia ilmiöitä monessa aikaskaalassa. Ja radioastronomian ehdoton etu on se, että me voidaan tehdä havaintoja koko ajan. Tosi, jos tuon sanoo meidän havaitsijalle, niin hän voi olla eri mieltä, että siinä vaiheessa kun viikon tehnyt havaintovuoroja, kävelee päin seiniä ja kuluttanut monta litraa kahvia, niin se ei ehkä ole se ehdoton etu siinä duunissa, mutta kuitenkin periaatteessa. Mutta meillä tosiaan tehdään havaintoja niin jouluna kuin juhannuksena jouluvuoro. Ja sitten käytännössä se tarkoittaa sitä, että toki meillä kyllä, siis pilvet ei haittaa ja päiväsaika ei haittaa meitä, mutta jos esimerkiksi sataa, niin sitten me joudutaan kyllä keskeyttämään havainnot. Kuiva lumi ja sellaiset kuivat pilvet ei häiritse meidän havaintoja. Mutta käytännössä meillä on joku havainto vastuussa vähintäänkin koko ajan. Meillä on paljon havaintoaikaa käytettävissä, koska meillä on tavallaan tällainen niin kuin oma, meille ei, ulkopuoliset eivät hae havaintoaikaa meiltä muuta kuin sopimalla yhteistyöprojekteja. Eli me voidaan aika hyvin itse siinä omassa ryhmässä ja oman henkilökunnan kanssa tai tutkimusryhmien kanssa päättää, että onko meillä aurinkohavaintoja, kvasarihavaintoja vai interferometriahavaintoja. Ja tämä on kaikki saatu aina sovittua ihan hyvässä hengessä sille, että tehdään kaikkia hyödyttävällä tavalla sitä tutkimusta. Se tarkoittaa sitä, että me voidaan tehdä myös isoista otoksista havaintoja. Vaikka meillä on 100 kvasaria, joita pyritään havaitsemaan niin paljon, että meillä on nyt katkottomia, niin me pyritään myös havaitsemaan joitakin kohteita aina silloin tällöin. Ei välttämättä sillä tavalla, että me saadaan semmoinen vuokäyrä aikaiseksi, mutta esimerkiksi selvittääkseen, että onko se yleensä koskaan radioalueella kirkas, joka on jo ihan mielenkiintoista tietoa. Ja tämä on semmoinen asia, mitä harvoilla muilla teleskoopeilla pystyisi tekemään. Jos mä lähettäisin havaintoaikahakemuksen jollekin isolle radioteleskoopille ja sanoisin, että mä haluan havaita 800 kohdetta, joista oletetaan, että ne on radiohiljaisia, niin mua pidettäisiin hulluna. Ja en ikinä saisi sitä havaintoaikaa, mutta meillä Metsähovissa se onnistui. Sitä ei tehty hetkessä. Se oli sellainen, että me otettiin aina muutama siitä silloin, kun oli sopiva, oltiin saatu hyvin niitä muita kohteita havaittua, niin sitten otettiin aina muutama lisäkohde siihen havaintolistaan ja pikkuhiljaa saatiin käytyä se läpi. Ja näistä on tehty esimerkiksi parikin väitöskirjaa sellaista lähdepopulaatiosta, mitä me ollaan pystytty sitten havaitsemaan siellä mun havaintotoiminnan ohella. Ja meillä on hyvin nopea reagointiaika, eli jos joku kollega maailmalta ottaa yhteyttä tai mä saan tiedon, että satelliitti on havainnut gammasäteilypurkauksen, niin jos ei meillä just silloin ole pitkäkanta interferometria havainnot käynnissä, joka on tavallaan vähän erillään näistä muista, niin voidaan välittömästi havaita sitä kohdetta. Eli niin sanottu target of opportunity havaintoja, meillä ei niihinkään tarvitse tehdä mitään formaalia havaintoaikahakemusta, vaan me voidaan tehdä ne havainnot. Ja tehdään myös sitten muita teleskooppeja käyttöön, käytetään paljon satelliittidataa, eli kukaan tähtitieteilijä nykypäivänä ei pysty käyttämään vain yhden teleskoopin tai yhden instrumentin dataa, vaan koko ajan puhutaan monitaajuustutkimuksesta. Eli radioastronomia on osa sitä palapeliä, ja niin kuin näette siitä, mikä oli sitä väitöskirjasta peräisin, missä oli monilla eri taajuusalueilla tehty havaintoja, niin niitä yhdistämällä me sitten pikkuhiljaa ymmärretään sitä isoa kokonaisuutta ja päästään testaamaan näitä teoreettisia malleja tai myös esimerkiksi kumoamaan ja kehittämään niitä malleja. Ja pitkäkanta interferometri, joka on kauhea sana, mä rupean puhun nyt VLBIstä, kun näette sen lyhenteen tässä, kerron siitä muutaman kalvon päästä, mutta se sitten vähän täydentää näitä aikasarjoja sillä, että me saadaan myös jotain rakennetietoa näistä kohteista.
Mitä nämä käytännössä tarkoittaa, niin tässä taas tämä kiiva, ei ihan Hubble-kuva, mutta kuitenkin vuodesta 80 ihan tähän niin kuin viime viikkoon asti käytännössä taas yksi kvasaari nimeltä 3120 havaittu Metsähovissa 37 GHz taajuudella, eli 8 millin aallonpituudella. Tässä näkee, että meillä on tuolla muutamia aukkoja syystä tai toisesta ollut varhaisessa vaiheessa, mutta sen jälkeen käytännössä, vaikka täälläkin on varmaan on ollut jotain huonoa säätä tai ylläpitotaukoja, niin aika hyvin ollaan saatu napattua kaikki tällaiset purkaukset ja niin kuin pienetkin muutokset. Ja tässä on nyt parasta se, että sitä dataa on niin paljon, että jos me oikeasti zoomataan se, niin että me otan tuolta vaan tuollaisen pienen pätkän, niin me saadaan edelleen tällainen katkoton käyrä aikaiseksi. Eli paitsi, että sitä dataa on pitkään, 40 vuotta, niin niitä havaintoja on niin tiuhaan, että käytännössä aukkoja ei jää. Että okei, mä en tiedä ihan tarkkaan, mitä tuossa tapahtui, mutta mä tiedän, että siinä ei ollut toista vastaava huippua, vaan todennäköisesti on jatkanut lineaarisesti tuossa ylös, ja kaikki nämä pienemmätkin purkaukset on saatu napattua kiinni. Ja se on nimenomaan tässä oikeastaan, niin kuin, tai nämä molemmat ovat ne, mitkä tekee Metsähovin datoista hyvin ainutlaatuisen. Plus sitten tuo korkea taajuus, eli lyhyt aallonpituus Suomen oloissa pystyy tekemään havaintoja, vaikka ei aina uskoisi näin marraskuussa sateiden jälkeen, niin melko korkeilla taajuuksilla, mitkä tieteellisesti on kiinnostavia, koska nämä purkaukset usein alkaa näkyä niillä korkeilla taajuuksilla ensimmäiseksi. Meillä on myös, niin kuin mä mainitsin, näitä isoja otoksia, tuosta ei näy, mitä se on pelkästään screenshot meidän lähdelistasta, mutta jonkunnäköisenä indikaationa myös tämä meidän voisi sanoa, tähtikartta, jossa ei ole yhtään teidän tuntemaa tähteä, paitsi aurinko tuolla hymyilee, se on itse asiassa tässä. Tämä aina muistuttaa, että kvasarimittainkin pitää tehdä pari aurinkokarttaa joka päivä, että sitten se on tyytyväinen se aurinko, se saa aurinkolaiset päähän sen jälkeen. Ja käytännössä nämä eri symbolit täällä on sitten näitä meidän erilaisia, meidän oman luokituksen mukaisia kohteita. Esimerkiksi joku saattaa tehdä väitöskirjaa näistä pienistä sinistä palloista ja niin edelleen, että ne ei suoraan välttämättä kerro sitä, että onko se muuten kirkas tai jollain muulla tavalla merkittävä. Mutta niitä on tosiaan liki 1000 tällä hetkellä kaiken kaikkiaan meidän lähdelistalla, mutta kaikkia ei pyritä havaitsemaan viikoittain tai ainoastaan se noin 100. No sitten tosiaan, jos ajatellaan, että mikä ne ultimaattikysymykset on, mihin me pyritään vastaamaan, ja nämä hyvin paljon sitten liittyy meidän yhteistyöprojekteihin, ja me tehdään erittäin aktiivista yhteistyötä esimerkiksi Tuorlan observatorion tutkijoiden kanssa. Meillä on vähän itse asiassa väkikin liikkunut Metsähovin Tuorlan välillä aika paljon, että ollaan melkein yhtä tutkimusryhmääkin oikeastaan tässä mielessä ja paljon yhteisiä julkaisuja. Niin halutaan selvittää, että miten ja missä kohdassa sitä kvasaaria säteily eri aallonpituuksilla syntyy. Ja radiohavainnot on tässä mielessä hyvin tärkeä osa, koska me tiedetään aivan varmasti, että radiosäteily syntyy kvasaareissa synkrotronisäteilynä, mikä tarkoittaa, että se on nimenomaan niistä plasmasuihkuista elektronit nopeassa liikkeessä magneettikentissä. Ja käytännössä melkein kaikilla muilla aallonpituuksilla säteily voi syntyä muillakin tavoilla ja muissakin kohdissa. Ja sitten jos me tutkitaan tällaisia korrelaatioita, että ovatko ne samanaikaisia ja miten, minkälaisia viiveitä niissä on ja niin edelleen, niin saadaan näitä säteilymekanismeja seliteltyä. Halutaan tosiaan paremmin ymmärtää, miten ne plasmasuihkut syntyy, niistä jo muutaman sanan sanoinkin. Myös se, että miksi osa näistä kvasaareista on radiohiljaisia tai gammahiljaisia, ja pahimmillaan sitten kuitenkin ne saattaa joskus olla esimerkiksi gamma-alueella havaittavissa, vaikka ne saattaa olla pitkään hiljaisia, ja miksi näitä eri kvasaarityyppejä on. Se yhtenäismalli on yksi selitys ja oleellinen osa, mutta se ei ihan yksinään riitä. Siellä on kyllä muutakin taustalla, ja osa liittyy sitten varmaan siihen galaksin ikään ja esimerkiksi massaan. Ja miksi yleensä sitten osa näistä galakseista on aktiivisia? No radioalueella voidaan tehdä sitten tällaista lisätutkimusta muutakin kuin pelkästään näitä kirkkaudenvaihteluita pistelähteestä. Pitkäkanta interferometri, eli Very Long Baseline Interferometry, ja tosiaan VLBI on ainoa järkevä lyhenne käyttää tässä, ettei koko iltamme siihen, että toistaa tuota pitkää sanaa. Se on tekniikka, millä me saadaan aikaiseksi kvasaaristakin jonkunlainen kuva silloin niin kuin tietyissä olosuhteissa.
ei ihan kauimmista, mutta kuitenkin. Ja tässä käytetään nyt hyväksi sitä, että käytännössä tähtitieteessähän pätee se, että me saadaan tai erotetaan teleskoopilla sitä tarkempia yksityiskohtia, mitä isompi teleskooppi meillä on. Eli jos meillä on 2-metrinen optinen teleskooppi ja 5-metrinen optinen teleskooppi, niin sillä 5-metrisellä erotetaan tarkempia yksityiskohtia noin niin kuin yksinkertaisesti. Ja sitten käytännössä toinen tapa saada erotuskykyä parannettua on se, että havaintoaallon pituutta lyhennetään. Ja siinä sitten optinen tähtitiede on tavallaan, tai heillä on etulyöntiasema radioastronomiaan, koska optinen tai valo on lyhyemmällä aallonpituudella kuin radiosäteily. Eli jos meillä on samankokoinen radioteleskooppi ja samankokoinen optinen teleskooppi, niin optinen teleskooppi näkee aina tarkempia yksityiskohtia. Mutta radioastronomit on onneksi hyvin fiksua väkeä, ja vuonna 1974 herra Martin Ryle sai jopa Nobelin palkinnon fysiikasta, tekniikasta nimeltään apertuurisynteesi, missä hän kehitti menetelmää, jossa voidaan yhdistää useita teleskooppeja toimimaan yhdessä ikään kuin yhtenä virtuaaliteleskooppina. Tämä VLB-tekniikka on sitten siitä edelleen kehitetty menetelmä, missä meillä on eri puolilla maapalloa teleskooppeja, radioteleskooppeja, jotka havaitsevat sitä samaa kohdetta ihan tismalleen samanaikaisesti. Se on hyvin monimutkainen tekniikka. En ehdi tässä esityksessä mennä yksityiskohtiin. Me tarvitaan siihen aika- ja taajuusstandardina atomikelloa ja sitten siinä data kerätään jälkikäteen korreloitavaksi ja käsitellään hyvin monimutkaisesti ja siitä tuotetaan sellainen kuva, joka ei ole mikään niin kuin varsinainen valokuva, mutta kuitenkin kertoo sen rakenteesta. Kertoo periaatteessa sitä intensiteettijakaumasta siinä kohteessa. Siinä hyödynnetään, mehän ei voida, valitettavasti ei voida päällystää maapalloa radioteleskoopeilla, vaikka se ehkä olisikin mukavaa, mutta me hyödynnetään sitä, että nämä teleskooppien etäisyydet on erilaisia ja käytännössä me saadaan sitten, jos meillä on hyvin eri puolilla maapalloa teleskooppi, niin saadaan tämmöinen maapallon kokoinen virtuaaliteleskooppi aikaiseksi. Ja siinä hyödynnetään sitten myös tätä maapallon pyörimisliikettä, eli sitä, että teleskooppien keskinäinen geometria muuttuu, kun sitä kohdetta havaitaan vähän pidempään. Ja tällä tavalla sitten saadaan aikaiseksi sellaisia kuvia, mistä saadaan tosiaan sitä intensiteettijakaumasta ja käytännössä sen kohteen rakenteesta jo hyvin lähellä sitä keskusta, mutta ei vielä, toistaiseksi ei vielä sieltä kertymäkiekon ja mustan aukon läheltä. Mutta sitten kun nälkä kasvaa syödessä, niin jos me halutaan vielä isompi kuin maapallon kokoinen virtuaaliteleskooppi, me lähdetään satelliitti avaruuteen. Ja tässä on esimerkki sellaisesta. Meidän tutkija Tuomas Savolainen on ollut paljon mukana Radio Astron-projektissa, joka on venäläisten radioastronomia satelliitti. Eli siinä sitten yksi teleskooppi on hyvin kaukana avaruudessa ja tekee tämän maapintaverkoston kanssa yhteistyötä. Ja sitten me saadaan vielä vähän tarkempi kuva aikaiseksi. Ja tässä nyt on hyödynnetty sitä, että radioastron ja maanpintaverkosto on havainnut matalammalla taajuudella 6 senttimetriä aallonpituus ja sitten korkeammalla taajuudella eli lyhyempi aallonpituus, 1,3 senttimetriä, niin tällainen kuva, joka jo on parempi paljon kuin mitä maapäällä oleva verkosto olisi yksinään havainnut, jossa näkee, että siellä on tällaisia kirkastumia, niin sitten lyhyemmällä aallonpituudella saadaan vielä tarkempia yksityiskohtia aikaiseksi. Ja tämäkään nyt ei ole vielä tietysti sellainen, kun jos nyt on nähnyt niitä taiteilijan näkemyksiä tai jotain muuten vaan muista kohteista kauniita Hubblen kuvia, niin ei ehkä herätä vielä sellaista ihan niin kuin ihastunutta huokailua, mutta kuitenkin tämä kertoo sen kohteen rakenteesta. Eli sieltä, miten sieltä musta aukko on edelleen tuolla jossain tuon valkoisen täplän sisällä hyvin todennäköisesti, tai käytännössä voi olla vähän muuallakin, me puhutaan vielä tästä radioytimestä hiukan erikseen, mutta joka tapauksessa on tavoittamattomissa tällä tekniikalla vielä toistaiseksi. Mutta me nähdään, miten täällä on näitä kirkastumia, ja jos tällaisia kuvia otetaan useita, esimerkiksi muutamien kuukausien tai ja pikkuhiljaa sitten pidemmän ajan välillä, niin me nähdään itse asiassa, miten nämä etenee, nämä plasmatiivistymät siinä suihkussa eteenpäin. Ja nykypäivänä ollaan sitten tilanteessa, missä käytännössä, jos me puhutaan näistä plasmasuihkuista, niin meillä nämä simulaatio ja havainnot koko ajan menee kilpajuoksua keskenään, että ollaan oikeasti saatu hyvin paljon edistymistä aikaiseksi tässä ihan viime vuosina. Tämä on taas enemmän ehkä tämmöinen kaunis kuva, mutta tämä on todellisiin havaintoihin perustuva. Tässä on yhdistetty Cygnus A melko lähellä oleva radiogalaksi, sen takia me saadaan siitä jo yksityiskohtaisempaa kuvaa. Niin se varsinainen optinen galaksi on täällä,
sieltä lähtee. Noi punaiset on tämmöisiä jotain radio, laajan skaalan radioulokkeita, ja se varsinainen säteilysuihku, mikä on lähellä sitä mustaa aukkoa, niin se on tuolla keskustassa, mutta näiden pituus on joku noin 300 000 valovuotta, eli tämä on sellainen, mitä on helppo tutkia, koska tämä on alle miljardin valovuoden päässä meistä, ja siitä näkee sitten yksityiskohtia. Se myös sattuu sijaitsemaan sillä tavalla, että nämä suihkut on nimenomaan niin kuin molempiin suuntiin, että ne ihan suoraan meitä kohti, joten on helpompi tutkia tätä geometriaa. Tuo sininen on röntgendataa. Mutta sitten, jos me käytetään tätä PLB-tekniikkaa ja vieläpä millimetrialueella, nyt me puhutaan tässä kuvassa, tämä on se sama kohde, mutta ihan sieltä keskustasta. Tässä me puhutaan koko skaaloista, jossa ollaankin sitten jo niin kuin valovuosi asteikolla käytännössä tai parsekeluokkaa tuossa tapauksessa. Ja siitä pystytään näkemään yksityiskohtia. Ja samalla meillä sitten simulaatiot, teoria ja simulaatiot on kehittynyt niin paljon, että niihin vaaditaan laskentatehoa tietysti nykyään paljon, niin saadaan tällaisia niin kuin relativistista magnetohydrodynamiikkaa 3D-mallinnettua sillä tavalla, että voidaan ihan oikeasti esittää kysymyksiä, mihin havaitsijat pystyvät jollakin tasolla vastaamaan, että mitä nähdään, miten se keskusta kirkastuu, onko siinä suihkussa sellainen rakenne, että tällä reunoilla on hitaammin etenevää plasmaa kuin siellä keskustassa esimerkiksi, mikä on yksi näistä malleista. Ja tämä on siinä mielessä mielenkiintoista. Tällä me ei päästä vielä niitä kovin kaukana olevia kohteita katsomaan, mutta kuitenkin joitain näistä, mitkä silti luokitellaan aktiivisiksi galakseiksi ja minkä keskustassa on se supermassiivinen musta aukko. Ja sitten jos mä hyppään tästä meidän niin kuin kosmisessa mittakaavassa melko lähellä olevasta kohteesta, niin hyvin kauas, eli mennään vähän näihin uusiinkin tuloksiin, niin tässä on esimerkki siitä, että on saatu havaittua infrapuna-alueella, sitä on sitten useimmilla teleskoopeilla verifioitu, niin kohde, jonka punasiirtymä on yli 7, niin se tarkoittaa, että tämä on noin 770 miljoonaa vuotta alkuräjähdyksestä, eli valo on ollut matkalla sieltä noin 13 miljardia vuotta. Ja tässä on taas taiteilijan näkemys, koska siitä ei ole mitään muuta tietoa kuin sitten se periaatteessa, että siellä on kvasariksi tunnistettu kohde, ja sitten siitä on saatu spektrihavaintoina punasiirtymä määritettyä. Tässä on kaksi kiinnostavaa asiaa. Toinen on se, että se ensinnäkin on niin kaukana, ja se sijaitsee tavallaan maailmankaikkeudessa siinä vaiheessa, jolloin puhuttiin tällaista reionisaatiosta, eli neutraali vety on taas alkanut ionisoitua, ja sen tarkkaa rajaa ei vielä tiedetä, se on enemmän tällainen niin kuin teoreettinen raja, koska niitä havaintoja ei ole tähän mennessä tehty, ja tästä kohteesta esimerkiksi tiedetään, että siellä oli vielä paljon sitä neutraalia vetyä, niin voidaan ehkä tarkentaa sitten näitä rajojakin. Toinen kiinnostava asia on se, että tässä vaikuttaa olevan niinkin supermassiivinen musta aukko kuin pari miljardia auringonmassaista tähteä. Ja siitä parin viikon takaisesta esitelmästä ehkä muistatte, että silloin herää kysymys, että miten se on ehtinyt muodostua tuohon mennessä siellä varhaisessa maailmankaikkeudessa. Eli uusi tutkimustulos, joka oikeastaan taas vähän herätti uusia kysymyksiä, mutta toisaalta tutkijathan on siitä näppäri, että sitten ruvetaan vastailemaan niihin kysymyksiin ja kerätään taas lisädataa, että saadaan vähän paremmin näitä malleja aikaiseksi. Ja vielä pari muuta tulosta tässä. Mä näytän tällaisen, joka tavallaan liittyy ja sitten, tai liittyy kvasaritutkimukseen, mutta vähän muuhunkin. Ehkä jotkut näki tämän, tämä oli uutisena Hesarissa ja Turun Sanomissa kesällä, ja Talvikki Hovattaa, joka oli mukana tässä meidän projektissa, niin hän on ainakin haastateltu radio-ohjelmaan. Eli meidän havaintoja käyttäen on löydetty myös uudenlainen gravitaatiolinssi. Ja gravitaatiolinssihän tarkoittaa sitä, että jonkun kohteen, niin kuin kvasaarin ja havaitsijan välissä, on kohde, joka painovoimalla toimii ikään kuin linssi, eli valo taipuu siinä lähellä, ja tässä molemmista suunnista yleensä, ja siinä tulee sitten jonkunnäköinen sellainen efekti, että sitä voidaan hyödyntää sen alkuperäisen kohteen tutkimisessa, mutta sitten myös kiinnostava erityisesti tässä gravitaatiolinssissä oli se, että sen massa on sellainen, että aikaisemmin on havaittu tähdenmassaisia gravitaatiolinssejä ja sitten hyvin paljon massiivisempia niin kuin galaksien aiheuttamia, niin tämä on sitten jotain siltä väliltä ilmeisesti tämmöinen tähtijoukko galaksissa
ehkä noin 10 000 auringonmassaa. Ja se havaittiin, tässä on taas vähän kummallinen hässäkkä, mikä pitää selittää, mistä on kyse. Siellä tuolla ylhäällä menee aika vuosina, tässä on taas näitä kvasarin muuttuvuuksia, mutta siinä on nyt eri väreillä indikoitu eri havaintoinstrumenttien data, kaikki samaan kuvaan ängettynä. Jos yritetään katsoa tuosta Metsähovin datasta, mikä on tuo vihreä, niin siellä näkyy tällaisia dippejä aina silloin tällöin täällä ja sitten tuolla. Ne on tällaisia symmetrisiä U-muotoisia. Ja tietysti tuosta kvasarin datasta ei välttämättä yleensäkään, koska siellä on niin monenlaisia näitä muuttuvuusilmiöitä, niin siitä ei heti yksi tuollainen ilmiö ei erotu välttämättä. Mutta sitten kun niitä toistuu, nämä ei ole ihan symmetrisesti tai niin kuin syklisesti toistuvia, mutta ne on kuitenkin 4 kertaa meidänkin datassa toistuneet, Ovron datassa vähemmän, koska he alkoivat havaita paljon myöhemmin, niin näistä pystyttiin sitten mallittamaan se gravitaatiolinssi. Ja se oikeastaan myös auttaa meitä tutkimaan sitten myös siitä, että mikä on keskustassa, hyvin lähellä sitä musta aukkoa, kun sieltä plasma alkaa edetä suihkuissa. Me päästään tavallaan tämän linssi-ilmiön ansiosta näkemään vähän tarkempia yksityiskohtia. Tuosta mä hyppään yli. Sitten, lupasin vielä puhua lyhyesti meidän omasta linnunradasta ja sen supermassiivisesta mustasta aukosta. Kaikki varmaan tietää, että me ei asuta aktiivisessa galaksissa, eli meidän linnunradan keskustassa ei ole kvasaaria. En nyt suoraan osaa sanoa, mitä kaikki se aiheuttaisi, jos se olisi, mutta ei me välttämättä kovin kivaa täällä olisi. Mutta joka tapauksessa tiedetään, että siellä on tällainen joitakin miljoonia auringon massasia vastaava massa mustassa aukossa, joka on tällaisessa paikassa kuin Sagittarius A-tähti. Ja nyt niin kuin on herännyt kysymys, että onko se joskus ollut aktiivinen ja mikä on tavallaan hiljentänyt sen ja voiko se vielä joskus käynnistyä uudestaan. Ja tässä on kuva, missä on ensinnäkin tämä optisena meidän linnunradan taso, mutta tässä näkyy sitten tässä laajat ulokkeet, jotka on havaittu Fermi-satelliitin gammasäteily tällaisena vähän niin kuin jälkikaiku siitä, että siellä on ollut aktiivisuutta. Ja myös sitten suihkut, jotka ei ole ihan samassa suunnassa kuin nämä kuplat, niin niistäkin periaatteessa jälkikaiku. Ne ei ole samanlaisia voimakkaita, kirkkaita suihkuja kuin mitä tällaisessa aktiivisessa kvasaarissa havaitaan, vaan tämmöiset hyvin heikot vihjeet siitä, että sitä aktiivisuutta on joskus ollut. Ja Planck millimetrisatelliitti, joka varsinaisesti kartoitti kosmista taustasäteilyä, niin se on myös havainnut vastaavan tällaisen kuplan tai sumun radioalueella. Ja tässä sitten on herännyt kysymys, että jos se on joskus ollut aktiivinen, mistä nämä on merkkejä, niin voiko se aktiivisuus käynnistyä uudestaan? Ja vastaus on, että hyvin todennäköisesti voisi, jos sinne tulisi riittävästi materiaa lähelle mustaa aukkoa, mutta se vaatii sitten, sinne ei riitä, että putoaa sellainen, mitä nämä tällä hetkellä aktiiviset kvasaarit ruokailee ehkä 1 tähden vuodessa tai vuosissa, vaan sitten se vaatisi kerralla isompaa rykäystä, jotta se oikeasti kunnolla pystyisi käynnistymään. Ja sitten mun näitä viimeisiä asioita tässä, katsotaan jo vähän tulevaisuuteen, on se, että meillä on yksi tapa tehdä havaintoja tästä meidän oman linnunradan mustan aukon ympäristöstä, käyttää taas VLBI-verkostoa, missä meillä on sellaisia teleskoopeja, jotka pystyy havaitsemaan todella korkealla taajuuksella, 230 gigahertsiä, 1,3 millimetriä. Ja toivotaan, että saadaan kuva aikaiseksi, joka vastaa tätä simulaatiokuvaa, jossa nähdään, kun aine kiertää sitä mustaa aukkoa. Eli puhutaan itse asiassa mustan aukon varjosta oikeastaan tässä tilanteessa. Ja nämä havainnot on, ensimmäiset tällaiset havainnot on tehty viime huhtikuussa, ja EHT-tiimi kuumeisesti niitä käsittelee ja hyvin todennäköisesti siitä kuullaan aika pian se, että muistuttaako ensimmäiset kuvat tätä simulaatiokuvaa, niin se jää nähtäväksi. Se voi olla hyvinkin samanlainen tai jotain ihan muuta. Ja tämä on semmoinen, mitä tällä hetkellä kovasti odotellaan. Ja tällä tavalla sitten päästään jo vähän lähemmäksi sitä, kun mulla siellä alkupäässä oli se yksi taiteilijan näkemyskuva, mistä mä sanoin, että ei saada vielä selville, niin tässä sitten tällä menetelmällä näistä lähellä olevista kohteista jo pystytään saamaan jollakin tavalla tästä mustan aukon ympäristöstäkin tarkkoja kuvia. Muuten sitten sitä VLBI-tekniikkaa käytetään niihin käytännössä
kauempana oleviin kohteisiin, mutta ei päästä ihan sinne ytimeen, mutta kuitenkin niiden suihkujen alkulähteille tavallaan. Ja ihan viimeisenä slaidina näytän vielä yksi tulevaisuuden projekti, missä suomalaiset on myöskin innokkaasti mukana, on tällainen Cherenkov Telescope Array CTA, jonka tarkoitus on tehdä hyvin korkean energia-alueen gamma-havaintoja. Normaalistihan niitä tehdään, gamma-havaintoja tehdään vain satelliiteista. Ilmakehä tietysti estää gamma-säteilyn tulemisen maapäälle, mikä on meille hyvin onnellista, koska mehän ei kestettäisi sitä. Mutta tällainen teräelektronivolttialueen korkeaenerginen gamma-säteily vuorovaikuttaa ilmakehässä sillä tavalla, että havaitaan tavallaan valona, hyvin nopeina välähdyksinä. Ja sellaisia teleskooppeja on jo olemassa. Turun yliopiston porukka on ollut aktiivisesti mukana Kanarialla olevassa MAGIC-projektissa, mutta seuraava sukupolvi sitten tulee olemaan tällainen muutaman vuoden päästä sekä pohjoisella että eteläiselle pallonpuoliskolle sijoitetaan omat ryhmät, jotka sitten havaitsee taas vähän lisää kokonaan uudella energia-alueella, vielä korkeamman gammasäteilyn alueella, sekä kvasaareita että muita kohteita. Ja toivottavasti saadaan se siitä astrofysiikasta ja astrohiukkasfysiikasta vähän taas lisää tietoa. Ja siinä oli melko tarkka ajoitus ja vielä mainoskalvon lopuksi, että Metsähovissa on asiat hyvin tällä hetkellä ja jatkamme tutkimusta.